Sini herää, meidän pitää lähteä nyt heti tuonne Linnanmäelle. Oi, pitääkö? Sini, nyt et nukahda siihen. Nyt me lähdetään. Meidän on pakko. Emme ehdi edes syödä aamupalaa. Meillä on nyt niin kiire. Ai onko? No lähdetään. Menemme taksina. Hei. Hei. Hei äiti, olet täällä töissä? Juu. Minun vanha työpaikkani on ihan kakka, joten no niin, tulkaapas sitten. Saatte vähän alennusta, saatte 90 €. Jäävä siinä. Oikea siinä. Hei. Kamala Jon. No niinpä. Ai onko teillä jono? No, kai mä mennä muuhunkin laitteeseen. Kyllä tänään ehtii myöhemminkin. Ai ihan mukava. Minä en sittenkään jaksa. Vihdoin meidän vuoromme. Niin. Onneksi ei kestänyt niin hirveän kauaa. Niin. Oi oi. Kiinni. Tää on se uusi laite. Ai. Hei, missä sä oot, Sini? Ota, mä tuun ihan just. Kävin vain vessassa. Tää on se uusi laite. Ai onko? Kiinni. Mä menen ekaksi. Hyi. Tuleeks vaan yhden kerran? Joo, kun se menee niin lujaa. Hyi. Apua. Ihan hirveetä. Äiti, lähdetäänkö me? Joo. Linnanmäki menee kiinni. Se visi silmäpussi. Kunhan olet kotonaansa. Sinne synnin pitäisi varmaan lähteä. Niin, mutta kun äiti meni työmatkalle ja iska on ulkomailla kaverin kanssa. Aina voithan sinne vielä jäädä yöksi meille. No niin, syökää nyt murojanne. Pistän tuosta aina mitä ottaa maitoa ja sitten muuta. Niin, syökää nyt ja peskää ensin kädet. Ja menemme nyt nukkumaan.